No Ja niin, tuo minä otan analyysi. hallinnan tässä kohtaa. Ole sinä hiljaa. Ei, mä heitin Eskolle idean, kun tässä mietittiin, että mitä YouTube-videoja tehdään. Varmasti täälläkin on sellaisia ihmisiä, ketä tykkää kuunnella näitä meidän höpötysjuttuja. Ehkä. Niin Esko, puhutaan YouTuben, varsinkin sun kanavan, mun kanavan ja mitä ylipäätänsä tulee vaikka TikTok tai niin kanava tulevaisuus, koska meillä alkaa tulla semmoinen 3 vuotta kohta täyteen, tai sulla alkaa tulemaan, kun sä oot näitä tehnyt, niin missä sä näet sun kanavassa tällä hetkellä ja mitä sä haluat vielä, meinaatko olla aktiivinen, kerro kaikki. Are you listening? Damn. Joo, en mä kaikkea, en oikeastaan tiedä, tästä tuli vähän äkkiä. Mulla oli tuossa aikamoinen spurtti päällä keväällä kaiken kaikkiaan, mutta sitten tuli pari varoitusta kanavalle, niin mä jouduin poistamaan aika monta videoa, ja ne ei ollut edes semmoisia, että niistä olisi tullut kanavalle paljon seuraajiakaan, enkä mä saanut niistä tuloja enkä mitään, niin se oli vähän kurjaa. Mulla oli tähtäimenä loppuvuodesta 5000 tilaajaa, mutta se nyt jäänee jonnekin 2300, 2500 kaiken kaikkiaan. Millaisia videoita sä meinaat tehdä? Koska jos lähdetään miettimään siitä, että missä sä oot aloittanut, niin sä lähdet vähän samoista lähtökohdista, mitä mä, että mulla oli jotain vieraita mun kanavalla, mutta mun videot oikeastaan pysyy aika lailla siihen, missä mä haastattelin, mutta sulta on tullut todella paljon kaikkea erilaista, mitä me ollaan tehty, jos sulla on ollut muutamia vieraita, sit sä oot tehnyt niitä urheilutennisjuttuja ja niin poispäin, niin mitä sisältöä sä niin haluat tehdä? No sanotaan näin, että nyt mä voisin yrittää refressata, eli virkistää ne, mitä mä oon luvannut ja mitkä mulla on luvannut tulla vieraaksi, niin ottaa jonkun sellaisen, ja mä voisin kysyä yhtä tai kahta taikuria muun muassa vieraaksi, niin voisi Mä muistankin joo. Joo. Muistaaksä, ketä on ollut sun ihka-aikaa vieras, kun sä oot ruvennut tekemään YouTube-videoita? Minä muistan. En muista, sä oot sinä varmaan ollut. No jos mua ei lasketa siihen, semmoinen vieraileva, vielä enemmän vieraileva, olisiko se ollut toi Laakso-Pekka? Justiin mä ensin sanoin Laakso-Pekka, varmasti oli. Joo. No, mulla oli kausi meni niin kuin haitarinsoitos kautta laulussa, niin loppu tuohon viime kevääseen ja nyt mä pidän semmoisen tauon, toki koitan soitella ja lauleskella itsekseni, ja sitten kun vuosi on mennyt, niin sitten mä mietin uudelleen, että otanko mä jotain opetusta jostain. Kyllä, kyllä. Mitä oot sä kattonut noit vanhoja videoita, mitä me vaikka sunkaan ollaan joskus tehty? Oot sä käynyt ikinä fiilistelössä muistelemassa, että mitä me ollaan vaikka 2 vuotta sitten tehty? Ei, silloin mä törmään joskus jollain lailla pikkasen siellä, mutta en mä jää niin kuin pitkäksi aikaa katsomaan niitä. Että meillähän oli sellainen, niitä oli näitä, mikä tyyli meillä oli, kun ei ollut vielä tätä nykyistä pohjaa. Niin, Zoomin, mutta siis tarkoitan sitä, että kyllähän me Zoomin aikanakin tehtiin, jos me oikeasti mennä katsoa, niin siis siellä on vaikka ja mitä. Ja niitä oli hauska tehdä ja niitä oli hauska tälle jälkeenpäin katsoa, koska ei meillä aina ollut mitään ideaa siitä, että mitä me nyt tehdään. Et joskus päätettiin, hei, nyt on Halloween, puhutaan Halloweenista, pam. Sitten me editoitiin niistä kaikki tämmöisiä hienoja juttuja. Niin kuin musta jotenkin tuntuu, että kannattaisi kommentoida ne katsojat alas, ketä on siitä asti tässä sun kanavalla ollut, että onko niillä ikävä sellaisia spontaaneja videoita, että me keksittiin joku aihe, vaikka Squid Gameista me juteltiin. Joo. Ja jotain tällaista, ja sitten saatiin sitten hyvin niin tommosia, että haluatko jengi kuulla tommosia juttuja lisää? Niinpä, totta joo. Se vois olla yksi semmoinen homma. Ja sitten sitä, mitä luvattiin, niin puhuu sun hienosta terveystilanteesta. Niin, siis sekin vielä kaikille. Se voidaan ottaa ihan asia myös sitten erikseen videolla esiin tosiaan, että sehän on todella hyvä tällä hetkellä. Ei siitä niin kuin ikinä ollut mitään hengenvaarallisia ongelmia, mutta se, että elämäntyyli on parantunut, jotenka myös silloin koko pää ja no ainakin kroppa on niin kuin parantunut, että, ja se on antanut paljon voittoa. Ja 2 tai 6 kiloa lähtenyt pois. No, semmoinen aika paljon, semmoinen 55 varmaan. Joo, ja meillä on nyt ollut näköjään päällä tämä Zoom niin kauan, että se rupeaa valittelemaan, että 10 minuutin kuluttua menee kiinni, meillä on tässä niin monta niin se, näitä videoita. Niin se aika rientää.
Joo, mutta oikeasti niin mä en, ei mulla ole semmoista hahmotelmaa nyt. Sanotaan näin, että joulun tienoilla tulen tekemään itsenäisyyspäivä videopätkiä ison määrän, koska ne on jostain syystä suosittuja. Sitten mä välillä käyn katsomassa niitä, että miten ne on menestynyt, niin ne menestyy ihan koko ajan edelleen. Lopussa vielä, sä voit eka vastata, sitten mä vastaan, mutta mikä on ollut rankin videosarja tai jotain videoita, mitä sä oot tehnyt, onko mitään sellaista jäänyt mieleen, että hitset, huhhuh. No, kyllä se on ilman muuta nämä joulukalenterijutut. Kyllä, tiedätkö, kun siis se oli oikeasti hauska. Niitä oli kiva tehdä, mutta kun sit sun pitää rupea oikeasti miettimään, Joo. että 24 Joo. päivää, ja et sä voi lähteä samoja asioita käymään läpi, Ei. että sun pitää aina olla jotain uutta, niin tiedätkö, se oli vaikeeta. Se oli Joo. tosi vaikeeta, mutta niitä oli kiva tehdä, ja sehän siinä olikin tosi hauska sille, että niitä on kiva katsoa jälkeenpäin, että mistä me ollaan tehty. Sä oot ollut joulupukiasussa, yhtäkkiä kadonnut johonkin, ja taas Joo. tuli Esko paikalla, niin kun, tiedätkö, tommosia niin kun aivan Joo. Tota, sitten mahtavaa. kun, sit kun mulla tulee 10 000 tilaajaa täyteen, niin sitten mä teen, en joka päivälle, mutta sanotaan 10 kappaletta voisin tehdä tämmöisiä jouluun liittyviä videoita. Ai niin, ja siitä tulikin mieleen, ravintolajuttuja tulen tekemään edelleen. Mulla on monta ollut rästissä tuossa ja mä oon luvannut täällä Paimiossa käydä haastattelemassa jotain pizzan tekijöitä ja muita vastaavia Kebab-paikassa mä jo yritin tehdä video, mutta sitten siellä remontoitiin, niin mun täytyy mennä uudelleen sinne haastattelemaan kertaalleen. No, no on ihan mielenkiintoisia juttuja. Kannattaa ehdottomasti pitää tuommoisia ja käydä noita paikallisia yrityksiä nimenomaan haastattelussa, koska se on niille kanssa iso mainos sitten kuitenkin Joo, loppupeleissä. ja se, mikä mä Turusta tein yhden, siinä Turusta noin 3 kilometriä pohjoiseen suurin piirtein olevan paikan, kebab-paikan, niin, se sai aikamoisen määrän katselijoita. Ai jaa, okei. Okay. Joo, sitten kun mä kävin tässä erittäin vaikeasti sanovassa, kun Buru Teppanyaki Itsudemo ravintola, joka on tuossa, mä voin linkin siitä pistää, jos mä muistan tähän, niin laittaa, niin siellä siinä on, ei ole niin paljon, siellä lyhyimmässä versiossa on katsojia aika paljon, mutta kyllä mä kehun, että menkää ihmeessä kokeilemaan, jos Turussa olette, niin tämä on yksi semmoinen kokeilemisen arvoinen paikka. Se on lounasaikaa 14.90, jos ei ole noita tarjousjuttuja päällä, ja sit se on silloin, sitten kun tulee ne kokkiversiot ja muut lisäkkeinä, niin sitten se nousee jonnekin 20 ja 25 euroon ainakin ilta-aikana. Mutta se on hauskaa kokeilla, kun sä voit valita ruokia ja sitten viedä ne kokille ja kokki paistaa ne ja sitten kone piippaa. Ja niitä ruokia on valtavasti siellä, että siinä mielessä kannattaa. Ja sehän on Hansakorttelissa yläkerrassa 3. kerroksessa. Hissillä pääsee suoraan siitä torin vierestä, niin hissillä ylös 3. kerrokseen, se menee suoraan sinne ravintolaan myöskin iltaisin, niin sinne ei pääse muuten kuin sen oman hissin kautta. Kyllä, tämmöistä. Tämmöistä tällä kertaa, joo. Kiitoksia kaikille, jotka on katsonut tänne asti, ja pistäkää kanavaa tilaukseen, ja nähdään taas joidenkin uusien videoiden parissa. Ja pikku peukkua tietysti kannattaa aina laittaa. Kiitos ja moi. Morjes.